tietoutta, löysin identiteettini kuurona ja sitten palasin lomalla takaisin kotiin. Äitin sisko tuli käymään ja kertoi kuurosta opiskelukaveristaan, joka opiskeli meijerialan laborantiksi 2 vuoden koulutuksessa. Hänen nimensä oli Kaisu Anttila. Tätini kertoi tästä ainutlaatuisesta Kaisusta, joka sulautui niin hyvin opiskelijayhteisöön ja oli kaikista naisista etevin. Joka lauantai hän ohjasi näytelmiä ja nauratti muita opiskelijoita. Nähtävästi Kaisu oli ainoa kuuro kuulevien joukossa, mutta kaikki yhtyivät siihen, että hän oli kaikista etevin.